Moikka! Tässä on Diabololla ja Kukkakepillä pari temppua, jotka sopii varsinkin hyvin sellaisille pienemmille bolottajille, jotka aloittelee tätä Diabolon harjoittelua tai Kukkakepin harjoittelua. Mutta jos tuntuu vielä ne edistyneemmät temput vähän hankalilta. Sitten niille, ketkä on tehnyt enemmän, niin linkkaan tähän alle pari valittua temppua tuolta Sirkus Kumijonkan Diabolo-tutoriaaleista. Siellä on sitten tosi hyviä ohjeita semmoisten vähän vaikeimpien temppujen tekemiseen. Eli ensin lähdetään vauhdinotosta liikkeelle, jolloin rullaat maasta Diabololla vauhdi, nostat ilmaan ja toisella kepillä pompotat. Aloitapa tästä nyt ensin ja harjoittele vähän sitä, että saat sen vauhdin siihen Diaboloon ennen kuin mennään eteenpäin. Vielä muistisääntö siitä, että jos Diabolo alkaa kallistua, vauhdinottokeppiä siirrät sinne puolelle, kumpi on korkeammalla, niin sen saa suoristettua. Okei, kun saat tämän Diabolon vauhtiin, niin harjoitellaanpa tämmönen aurinkosarja. Se menee tälleen. Otat vähän aikaa vauhtia. Sitten äkkiä meet Diabolon ympäri. Ja pyöräytet yhden ympyrän tällä Diabololla. Vauhtia. Ympärijuoksu. Ja pyöräytys. Ja se on aina sama puoli, mistä lähdet juoksemaan sitä ympyrää, niin se on sama puoli, mistä se Diabolo tekee sitten se ympyrä. Eli muista aina, että jos aloitat oikealta, niin juokset oikealta ympäri ja teet tämän aurinkotempu oikealta ympäri. Sitten samaa toiseen suuntaan. Vasemmalta ympäri. Vasemmalta ympäri. Vasemmalta ympäri. Vasemmalta ympäri. Okei, sitten tehdään molemmat peräkkäin. Kokeilepa tätä vähän aikaa, että saisitko tehtyä tämä ympäri juoksemisen tai aurinkotempu sinne perään. Ja jos menee Diabolo solmuun, niin älä välitä, kokeile vaan uusiksi, niin kyllä se sieltä sitten alkaa pikkuhiljaa harjoittelemalla onnistua. Sitten opetellaan semmonen hittitemppu kuin pyyhkijät. Se menee näin. Otetaan ensin vähän vauhtia. Nostetaan kepit ilmaan, niin että naru tulee lähelle käsiä. Ja sitten tehdään tuulilasin pyyhkijät. Sitten jatketaan. Otetaan vielä yksi temppu. Tämä on näistä hankalin. Löytyy muuten sieltä Kumijankan tutoriaaleistakin, muistaakseni ainakin. Otetaan vauhdinotto. Sitten nostetaan tämä vauhdinottokeppi ilmaan ja pyöräytetään se toisen kepin ympäri. Tällainen trapetsitemppu. Laitetaan Diabolo alle ja heitetään Diabolo tuon kepin ympäri. Saa sen tähän takas. Mä näytän vielä.
Sitten otetaan kukkakepillä pari temppua. Otetaan kukkakepillä puolen kierroksen heitto. Toiseen suuntaan sama. Voit harjoitella myös suoria heittoja välillä. Mutta tuo puolen kierroksen heitto ei ole oikeastaan paljon kummosempi. Siinä on sitten se, että täytyy miettiä, että paljonko se keppi siinä pyörättää siinä ilmassa. Koita silleen, että et heitä sivulle vahingossa. Vaan silleen, että se menisi ylöspäin ja se sitten siellä ylhäällä kääntyisi se keppi. Ensin ylös ja sitten toinen keppi vähän niin kuin saattaa pidemmälle sitä heittoa. Niin sillä saa tämän hallittua tämän puolikierrosta kivasti. Sitten kahdella kepillä tämmöisiä kivoja koppeja. Otatte sitten keskeltä keppejä kiinni ja sitten lähdet heittämään ylöspäin ja heitätkin tuonne vähän niin kuin pään päälle, mutta laitat kepit sitten siihen väliin ja otat sen tänne kiinni. Tämmönen näin. Se voi ottaa kummalle tahansa puolelle näitä keppejä, joko tänne taakse tai sitten tänne eteen kiinni. Voit kokeilla vaikka niitä molempia. Koitapa ensin näitä ja katso sitten vielä kohta yksi koppi. Sitten otetaan vielä yksi semmonen hankala koppi. Se on tänne, että otetaan tänne kahmastaan näin päin. Täältä yläpuolelta otetaan tänne puolelle keppejä kiinni. Eli heitto ilmaa ja tämmönen kahmasu. Se kahmasu kannattaa tehdä silloin, kun se keppi on suurin piirtein tässä silmien korkeudella ja se tippuu sieltä alas. Kun se on tässä silmien korkeudella ja alkaa kahmasta, niin se keppi ehtii tippua ja sit sä otat sen tässä vähän alempana kiinni. Eli tähän tyyliin. Varsinkin tuo poistulo on sieltä hankala. Se on ehkä vielä hankalampi kuin se koppi. Okei, koetapa näitä ja sitten voit kokeilla vielä niitä tiktakkeja ja muita tuttuja temppuja vähän aikaa harjoitella kukkakepin kanssa. Jeps, nähdäänpä taas.